aika liikan. Unelma on mun vlogisarja, jos mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kun mahdollistaa sekä omaa arkea matkan varrella. Tässä videossa näette, kun mut kutsuttiin 3 kertaa jäälle ammattilaisten kanssa. Näette vähän salitreeniä ja lopussa näette, kun me torjutaan kiekkoja VR-lasien kanssa. Tervetuloa uuteen unelmajaksoon. Me ollaan täällä Muksun kanssa pihalla vähän vetelemässä. Oona on kato lomalla Roomassa, niin me ollaan 4-5 päivää ihan kahdestaan. Oona! Joo. Sä vet moikkaa kameraa. Oona! Ei Oona siellä oo. Viimeksi kun mä vetelin, niin joiltain teet tuli tosi hyviä vinkkejä, kun mä kerroin, että täältä niinku pomppii liikaa nää kiekottaa maalista. Että laita lakana tähän. Niin mulla on nyt ollut lakana tossa. Ne jää tohon lakanaan hienosti. Teetkö maali? Se meni vähän ohi. Maali on tuolla. Uusilla hanskoilla, mailapelikunto. Mä oikein tiedä, toi lakana oli kyllä, tää oli ihan superhyvä, kun nyt tohon voi vetää kunnolla. Toi kyllä putoo. Okei, toi kyllä putoo tuolta. Titi Ali. Mä oon nyt menossa, hei, mut kutsuttiin jollekin random jäille, en tiedä yhtään mihin on menossa, mutta heti tähän aikavideon jaksoon, niin jäät. Ja katsotaan siellä tarkemmin, minkä tasoiset jäät on kyseessä. Mä kysyttiin tänne jäälle, mä sanoin, että kysyin mikä on taso, sanottiin, että ei mikään liian kova. Ja mä väitän, että 80% täällä, ketkä on nyt jäällä, niin pelaa ammatikseen. Mä otin kanssa patin, jos ne on liukulevyt pois. Niin testataan suoraan sit näistä peleissä. Miltä tuntuu ilman. Ei, mut kiva päästä kunnon jäälle, niinku ihan oikeesti. Ihan oikeesti niinku kunnon jäälle. Laitaanko se mulle viestiä silloin ikäs? Joo. Tai sit vähän kusuttaa peliä taas. Ei mitään, mä vaan mietin, kun tuli koppi, että täällä pelaa puolet pelaajista ammatikseen varmaan. Jaha, helppo jakatilanne. Vanha kunno. Siitä kiekkoispommies Iika Kangasniemi tekee mulle heti ensimmäisen maalin. Ja vaikka ekostilanteesta jäi ihan hyvä fiilis, huomasin kans nopeasti, että täällä rangotaan virheistä. Ai jää. Se pitäisi jäädä varastaan syöttöön liikaa. Täällä oli siis muutamia liigapelaajia ja pelaajia, jotka pelaa siellä NHL-alasarjoissa, eli AHL, ECHL, ilmeisesti muutama pelaaja pelaa siellä Kanadan Junnuliigassa, CHL:ssä. Eli kova on taso. Mä en oo itekään täsmälleen varma, että ketä kaikkia täällä oli, mutta se on varmasti selkeä kaikille, että kova on taso. Ja toisessakin maalissa oli Aku Koskenvuo, joka on pelannut 9 peliä. Pelasi 9 peliä tuolla Vancouverin AHL-joukkueessa viime kaudella. Eli vaikka multa ei varmaan kauheasti odotettu, kyllä mä annoin itselleni vähän paineita, että kiekko pitäisi jäädäkin. Kerran kun tänne kutsuttiin. Ja puolet vaihtuu. No joo, no täällä nyt odottaa tietenkin. Tietenkin halutaan ammattilaisku maali. Tai pelaa vastaan, kumminkin vaan. Näillä jäillä pelattiin 4-4 pelejä, aika tommosella rennolla temmolla, mutta pelaajien taso on tietenkin aika huippuu, eli kyllä tuolla joutuu maalis hikoilemaan. Ja ehkä vaikeinta tästä teki maalissa sen, että käytännössä joka tilanteesta pelaajat haki noita takatolppia. No silleen voi mitään. Ylipäätään suoria vetoja tuli aika vähän, ja huomasin, että joistain tilanteista ei vaan ollut tottunut tuohon pelaajien tasoon. Vittu. Joo, kyllä huomaa tasoero. Jotain helppoa tilanteet tuu. Näin pitää vaan ottaa. Koko aika käytännössä tulee tosta A-luokan maalintekotontilta tilanteita, eikä siinä mitään. Tää on kehittävää settiä ottaa näitä maailmanluokan pelaajilta. Ja totta kai mulle tehtiin maaleja näillä jäillä, niin kuin varmaan osaatte olettaa. Mutta samaan aikaan mä olin kyllä tyytyväinen, että kuinka paljon hyviä koppeja mä pystyin ottaa näiden jäiden aikana. Kunhan ei tullut niitä poikittaissyöttöjä tosta ihan maali edestä, niin aika hyvin mä sain kiekkoa kiinni. Isoin ero, mitä mä huomaan maalivahtina näillä jäillä verrattuna siihen tasoon, millä mä yleensä pelaan, eli se 3. divaritaso, on se, että pelaajat on vaan luovempia, ovelampia ja semmonen kusettamiskyky on vaan ihan eri levelillä. Ja sitten huomasin, että virheistä, jos tuntuu, että vähänkään teki virheitä, niin kuin se yksi etukulmamaali, minkä näitte, missä vähän varasti syöttöä, niin siitä kyllä saman tien rangotaan. Mutta mä pysyn näiden sanojen takana, mitä mä oon sanonut aikaisemminkin. Eli pelaajien laukausten voimassa on yllättävän pieni ero. Mä oon nyt jonkun verran ottanut erilaisia kuteja eri sarjatasolta ja kyllä mä väitän, että totta kai
ihan vähän napakammin tulee tällä tasolla ne kudit. Ja sit joillain tietyillä pelaajilla lähtee se laukaus sitten tosi kovaa. Tietenkään mä en oo mitään Auston Matthewsia vastaan NRissä pelannut. Et olis kiva tietää miltä niinku se tuntuis, mutta tommoset niinku napakat liigapelaajan kudit, niin ne on tarkempia, ne osaa ajoittaa ne vedot paremmin. Siinä on varmaan se isoin ero. Eli laukauksia menee vähemmän niinku ohi maalista esimerkiksi. Mut ihan se perusvoima, niin en oo huomannut itse iso ero. Ja se sama fiilis mulla jää täällä, että se ykköskiekko pitää jäädä. Ja ihan näittenkin kanssa mulla on semmonen fiilis, että kyllä niin kuin normaali pelitilanteessa tulee se suora veto, että se jää kiinni suurimman osan ajasta, niin kuin maalis kuuluukin. Maria. Nyt tulee sairassa päivän paras. Noniin. Menee paremmin ja paremmin. Mutta täällä näki juttuja, mitä kyllä ei yleensä koe. Aika liikan. Ei tuu kolmas divarissa ihan tommosia ratkaisuja. No, Kangasniemi laittoi pikku kiva. Lepärit on jäänyt hyvällä prosentilla. Mä en tiedä, kaikki vetää ollut pöksyistä. Tää pelaa kaikki tilanteet loppuun taas. Ai. No se oli aika alista. Kangasniemi on kyllä ovella kaveri. Onneksi se kiekko Espoon pelaaja. Jengi taitaa kyllä tietää, että pääsee videoon. Vittu. Toi pitää jäädä kyllä. Täällä kyllä olisi vähänkään niinku, toskin vähän tasapainoa edessä. Vähän näin, niin heti on häkissä. Ei täällä kyllä siimaa anneta. Jäät on lopussa, mutta kyllä tässä vieläkin tuli tilanteita. Mutta mulle jäi näistä jäistä siis ihan hyvä fiilis. Totta kai mulle tehtiin maaleja, se nyt ei ole yllätys ja kelle tahansa veskareille näissä peleissä tehtäis maaleja. Mä päästin noin puolet enemmän, mitä Koskenvuo toisessa päässä. Ja mä sanoin jengille kopis, että jos ei tarvii itseluottamuksen nostattajaa tässä kesäaikana, niin kutsuu mua vaan ihmeessä jatkoskijäälle. Johon mulle vastattiin, että tästä vaan lähti itseluottamusta. Joten joo, kutsu on käynyt ja näette tässä videossa vielä 2 samat jäät. Jos mä huomasin vielä enemmän kehityskohtia mun omassa pelissä, mutta palataan siihen, kun on toisten jäiden aika. No, ihan ok. Kehittävä ainakin. Huhhuh. Hyvä vetää vähän rääkkireeniä. Vieläkin yritän Espanjan syntejä saada pois kehosta. Mikään ei kehitä kuntoa niin paljon kuin muksunkaan rattaiden kanssa juokseminen. Voi sanoa, että tuntuu pikkasen helpommalta, kun ottaa noista pois. Oon palannut lomilta ja nyt rupeaa niinku olemaan paluu tähän vähän normaalimpaa arkeen taas. Pääsen taas tänään jäälle. Ja arvatkaa minne. On samat jäät mitä äsken näitte. Eli sama tyyppi kutsu. En tiedä ketä siellä on taas tänään pelaamassa, mutta eiköhän siellä ammattilaisia ole suuri osa kentällä. En tiedä onko jopa kaikki. On kyllä älytöntä. Mä olin tosi tyytyväinen siihen mitä mulla meni viimeksi. Tai tosi tyytyväinen, mutta mä olin tyytyväinen. Kyllähän maaleen meni, mutta kuitenkin suht ok. Niin katsotaan tänään mikä keissi. Noniin, täällä taas tällä kertaa jo Kangasniemeen laittaa 0,3 etuiläseen, mutta kova taso. Sama taso kuin viimeksi. Nyt on vähän enemmän jengiä, katsotaan onko 5 vastaan 5 vai 4 vastaan 4. Noniin, on tää 5v5 tänään. Noniin. Tulee varmaan vähän realistisempia paikkoja. Ei läpäriä koko aika, vaikka ne onkin aika chillit, niin voi olla kuin väärä.
jäät. Tässä on se iso juttu, mikä mua harmittaa mun omalla tasolla, ja se vielä korostuu täällä. Ei vaan kerkiä näin. Ei vaan siis perkele, kun ei kerkeä noin. Siis oikeesti. Mitä yrittää? Toi kun tänne tulee, niin kaikki vaan yrittää alistaa. Tossa taas takis. Siis mä tarvitsen oikeesti apua noista. Siis mä keskityn siihen vetoon, niin tuntuu, että takis on myöhässä. Pitääks toi vaan antaa pakille ja niinku unohtaa toi? Sitten kerkee jos kerkee. Fakta kyllä, että pelitilanteessa noita 2-1, niin noista tulee paljon enemmän vetoa kuin syöttöä. Täällä niin neppaillaan niin paljon. Se ongelma on, että miten mä otan sen suoraan niin hyvin kuin mä haluun. Ja kerkee niin kuin jotenkin niin poikkareihin. Onko se vaan se, että jalossa pitää olla enemmän poweria? Tää on just kato, tulee syöttöön, niin tää on veskarille ehkä vähän vaikea. Kun oli toista kertaa näillä jäillä, tähän tasoonkin tottuu mukaan vähän enemmän. Se on oikeasti isoin kehitys, minkä näkee niin näissä kun pelaat tällä tasolla, että mitä enemmän sä oot vaan jäällä näiden pelaajien kanssa, tämän tason pelaajien kanssa, sitä enemmän siihen tempoon tottuu ja sitä enemmän siihen tottuu, että millaisia ratkaisuja sieltä saattaisi tulla. Joku voisi laskea näin ja viime jäät läpäreittää maaliostilanteita. Kuinka usein jengi vetää pöksyistä? Se on niinku 80% ajasta. En tiedä, onko tää vaan mua vastaan vai muutenkin. Se on muu. Joo, se on meikä. Se ei saa ikinä mennä. Ai vitsi. Ei noit, siis noi. Kyllä te nyt näette mitä täällä tapahtuu. Mitä aina kun on poikkari, niin vihulan puoltyhjä. Toi on niinku... Läpärässä mä oon ollut erinomainen näillä jäillä ja sillä edellisellä. Ne on jäänyt hyvällä prof. Niin kuin kuulette, mulla on poikkarit paljon mielessä, ehkä vähän liikaakin, mutta se on luonnollista, kun suuri osa maaleista mulle tehdään niillä. Mut kyllä niitä kiinnikin jäi. Tää oli hyvä se. Noita kun pystyis ottaa tasaisemmin, tiiäks. Mä oon ylpeä, että kilpi alas ja ne on lähet maaliin. Mulla on kilvenkaan ongelmia, nimittäin tästä tämän vuoden aikana niinku tiedät. Se on kyllä parantunut tässä kesäaikaan. Ei vaan noin poikkarit. No se on turha voivutella. Lisää salia. Ei tälläkään jäällä. Tietenkin se yksi meni helposti, mutta ei oo mitään muuta probleemaa. Poikkarit. Tässä kun tiedätkö näittekin olisi vaikka viikoittain jäällä tai tiedätkö näin, niin kyllähän tähän tempoon tottuisi paljon paremmin. Niin kun tää mikään ei kehitä niin hyvin. Kun oot tän tasosta ukkaa joka on jäällä. Nyt oli ihan jäätävä koppi toi äsken. Edelleen se yksi suora meni liian helposti, mutta ei muuten siis oikeesti. Tulee 2-1, tulee mistä ikinä veto. Mä haluan ottaa se, mulla on hyvä fiilis ottaa se. No! Ottakaa yhteyttä jenkin, täällä on veskari meillä. Voi olla ammattilaissopimusta. Ei mut siis tosissaan, en mä tiedä, mulla on jäänyt tosi hyvä fiilis näistä jäistä. Nämä toiset jäät meni paremmin kuin ensimmäiset ja en mä tiedä kuka siellä toisessa maalissa oli, mutta mulle tehtiin about saman verran, ellei jopa vähemmän maaleja mitä toiseen päähän. Eli niin, mä tyytyväinen. Ollut kivaa. Näiltä jäät oli kyllä hyvä fiilis. Oho. Hyvät jäät, kamo. Tää jakso on ollut kyllä puoliksi vaan niinku salia. Mä en oo jotenkin muualla nyt niinku kuvannut kuin salilla. Itse asiassa just eilen niin mun siskon perhe tulikas tänne kämpille. Te nyt tiedätte jo, että mä asun mun siskon kämpässä tällä hetkellä. Siskon perheen kämpässä. Ja 2 vuotta oli tarkoitus asua, nyt ollaan oltu siis 5,5 vuotta.
Siskolla siis 3 lasta, mies. Ja nyt on täällä on myös Oona ja meidän muksu. Ja täällä on vähän varmaan tulee kiireistä nyt tällä kämpillä. Mutta tietenkin kesälomaa kun hekin viettää, niin he ei ole kauheasti tällä kämpillä tässä kesäaikana. Että ei niinku vaikuta silleen tekemiseen. Mutta kyllä se nyt vähän tietenkin, kun on paljon jengiä täällä. Mut he antaa mulle mahdollisuuden, sisko antaa mulle mahdollisuuden asua täällä asunnossa, missä on sali, ihan helvetisti tilaa, niin vaikka nyt välillä tulee tämmösiä päällekkäisyyksiä, niin se on kyllä se arvosta. Tää on ihan perseestä taas korppari, mutta musta tuntuu, että tääkin ottaa liikkuvuutta aika kivasti. Yritän aina just saada sorme tai koskettuu jalalla tuolle käteen. Mä niinku vedän tuolta oikealta puolelta vähän enemmän kuin toiselta. Mä aika varovasti oon uskaltanut lisää mitään painoja. Mä oon tehnyt vaan kyykkyä tuolla tangolla. Kyllä tääkin kun tarpeeksi tekee, niin tuntuu. En mä tiedä. En mä ehkä ite, kun ei painojen kanssa niin paljon kokemusta, niin viitte ihan kauheasti laittaa. Tai niinku ruveta leikkiin niitten kanssa. Mut joo, jalkoihin voima. Sit jaksaa poikkareihin. Kaunis päivä tänään. Voi vitsi, mä vihaan oikeesti. Siis mä oon kasvattanut tätä partaa, kun näyttää vähän paremmat näitä blondeja hiuksia kanssa. Mä menen nyt tänä viikonloppuna vetää noin blondit tosta päältä pois, kun toi brune rupee kasvaa tuolta. Niin mieluummin mä oon lyhyttukkainen brunette, kun pidän Targaryen Game of Thrones tukkaa enää yhtään pidempään. Mutta hei, 3. kerta. Mä pyydettiin taas tonne samoille jäille, missä mä nyt oon ollut. Ja mä oon siis ollut aivan haipeis noista jäistä. Mä en niinku muista, milloin mulla on ollut niin hauskaa jäillä, kun mulla on ollut tuolla. Kuinka monella on oikeasti mahdollisuus päästä tommosten pelaajien kanssa jäällä, missä mä nyt oon ollut. Niin, kehittävää. Jo niinku ekoisesti jos toisiin tuntuu, että tuntui paljon paremmalta. Ja nyt 3. jää. Niin hauska nähdä miltä tänään tuntuu ja jos tänään kerkee johonkin poikkariinkin. Mennään jäällä. Noniin, 3. kerta samoilla jäällä. Tänään taas 5-5, sen verran porukka. Taitaa olla eniten jengi, mitä täällä on ollut. Edelleen ei oo Kangasniemeä, mä oon siitä ihan tyytyväinen. Jäi vähän painajasti tulla ekalta jäältä. Hyvä koppa. Vähän oli myöhässä tossa, ei ollut ihan niinku semmoista auluaikaterävyyttä. Mut eikä silloin väliä miten se kiekko jää. Mä sanoin, että sitä ei moni vesko maailmansota varmaan kiinni. Mario. Sali tekee tulosta, jumalauta. Mä en näillä jäillä nyt höpöttele tähän päälle enempää. Mä oon aika hyvin noilla ekoilla 2 jäillä selitellyt mun ajatukset näistä jäistä ja sitten niinku omia kehityskohtia. Ei ne tässä nyt muutu. Nauttikaa ja kattokaa, miten kiekko jää kiinni vai jääkö kiinni. Vittu mä en nähnyt se kiekko. Tätä mulla käy tosi paljon. Mä hukkaan tosi paljon kiekkoa. Liian pitkään. Tai liian paljon hukkaan kiekkoa niinku rivaritilanteessa näin. Niinku toi on niinku yksi huonoimmista jutuista, mitä sä voit veskan tehdä, että hukata kiekko. Ai. No, läpä. Kyllä noin poikkaritkin mitä enemmän täällä jää, niin sitä enemmän noihin tottuu. Et milloin se tulee, mikä se vauhti ja milloin pitää mennä. Puol mahaton taas muu se veto. Höpö. Ei vittu. Mä meinaan sillä kiekon hukkaamisella. Kato, kaveri pääs laittaa tyhjää. Toi ei se sikin käy. Ei se on mikä tilanne, että kaveri laittaa häkkiä asat näytös kiekko. Pelaajat on vaan niin paljon fiksumpia ja ovelampia täällä, niin senkin takia sitä kiekkoa vaan niinku hukkaa. Oho! Ai. Läheltä pään vieressä, mut kulma on pieni. Kyllä mä lähtökohtaisesti sanoin, että toi pitää jäädä kiinni toi äsken.
Pitäis jäädä. Joo, keskeltä veto, mutta jos mun kilpi olisi oikeassa asennossa, se menisi tuot kainalosta. Pikku seivi ja avaus. Vittu. Vittu. Ai. Se meni vaan helposti. Täällä on pelasta omaa peliä. Höpö. Te voitte kommentoida sanoa, pitäisikö mä en halua ottaa sitä poikkaria. Kyllä mä tiedän, että se voi tulla, mutta mulla on se helvetin veto. Mun mielestä viime ajalla oli paljon semmosia, että tarvii vaan jalkoihin voimaa vähän parempaa lukuun, niin olisi saanut pari. Mut tänään nämä poikkarit on kyllä aika lailla sitä, että niinku, se on niin hevisti mulla se veto tossa monessa tilanteessa. Vaikea ehti täysin tonne takikseen. Tää on vaikea. Kyllä mä sanon yleisesti. Nyt kolmannet menossa, niin täällä on mennyt hyvin. Mä oon niinku ollut tyytyväinen. Kyllä täällä niinku paljon yritetään niinku alistaakin meikää kaikille ihmeen muulle. Anne, mitä vittua? Jaloista. Oho. Kerkäsin muuten patialla siihen. Se meni vaan räpylä alta. Väittäisin, että liian kaukana olla, että olisi jäänyt toi äsken. Olipa huono ripari. Kolmannen tien takana tuolla Miksikä noita jäitä kutsui? En mä tiedä, mutta noilla semikovatasoisilla jäillä, niin. En tiedä, jotenkin jäänyt tosi hyvä fiilis noista 3 jäistä. Tuntuu, että no en mä nyt sano, että on niin samalla tasolla pelaajien kanssa, mutta on pysynyt mukana. Tai sillä, että kyllä se kiekko jää kiinni. Kehitettäviä kohtia totta kai on, mutta huomaa kyllä selkeästi, siis joka jäällä kun on noitten kanssa, niin oppii enemmän tuohon tempoa, oppii niinku pelaajien tasoa enemmän. Sillä ei jäänyt kyllä hyvä fiilis noista jäistä. Mä juttelin ton Jurmon kanssa, Kiekko Espoon pelaaja siis, niin juttelin pari sanaa treeneen jälkeen, niin hänkin kehui, että yllättävän hyvin jäänyt kiekko kiinni. Sanoin kans noista poikkareista, että vitsi kun tuntuu vaan, että niihin ei kerkeä, mutta Jurmokin sanoi, että ei niihin kerkeä kukaan. Että kyllä niin silti voisi vähän paremmin kerätä, mutta kuitenkin. Ehkä mä mietin, mun ehkä tämmönen tietty probleema on, että mä liikaa mietin sitä, että pitäisi saada joka kiekko kiinni. Joka niin kuin, totta kai maalissa nyt on tavoite, että sä saat niin kuin jokaisen kiekko kiinni, mutta periaatteessa että saa rakentaa niin kuin peliä, sun omaa peliä niin kuin sen mukaan, että hei, mun pitää kerätä tonne poikkariin, mun pitäisi vielä kerätä, jos se ottaa takaskin ja mun pitää ottaa se eka veto kiinni ja jos keskittyy liian monen asiaan samaan aikaan, niin silloin ei jää oikeasti mikään kiinni. Mulla on tosi selkeä filosofia, mitä mun mielestä maalivahdin peli vaikka pitäisi pelata. Eli otat sen ekan vedon pois. Poikkari on toissijainen ja mun pitäisi vaan elää oikeasti sen mukaan. Sitten jos on semmosia selkeät poikkareita, niin sit lukee niitä enemmän. Jos on pienempi vetouhka, sit lukee sitä vähemmän. Ja näin. Toikin on jeesannut vähän niinku semmoseen tiettyyn sijoittumiseen ja asioihin ehtimiseen, että mä nyt on pelannut vähän vähemmän vastassa tässä viime aikoina. Tuntuu, että niitä maaleja ei enää ihan hirveästi tuu, missä mä oon jossain, tiedäksä, kulmassa liukumassa, kun kiekko vedetään tyhjiä. Kaveri pääsee vetämään niin kuin aivan tyhjiä. Niitä ei ihan hirveästi oo, ellei ole joku putti takatolpalta. Parta lähti välissä. Näytti niin vanhalta, niin häiritsi. No niin, nyt on paljon parempi.
Mutta joo, kiinnostaa mitä tekin olette mieltä. Miten mulla on mennyt tuolla jäillä, kertokaa ihmeessä. Ja vielä tähän videon loppuun mun maalivahdikaveri Otto on tulossa tänne kohta kämpille näyttää mulle semmoisen virtuaali maalivahtipelin. Mä en oo itekään ihan varma täsmälleen mikä se on, joten no, nyt näette. Otto on tullut tänne. Mä oon ennenkin maininnut Otosta videolla. Siis Otto, säkin yrität. Pelaa jääkiekkoa. Niin, pelaa jääkiekkoa. Kehittyy tässä hommassa. Yeah. Sä oot puhunut mulle näistä laseista pitkään. Niin Kyllä. Kerro nyt ihmisille, että mikä tää on. Ehkä nyt on kyseessä Oculus, tai vanha Oculus, nykyinen MetaQuest-lasit, jos on NHL Sense Arena, maalivahtipeli, missä me voidaan torjua kiekkoa ja koittaa kehittyä sit jää ulkopuolella ihan kotona. Niin tänään lähdetään testaamaan, miltä se näyttää ja mitä se tarkoittaa ja onko tästä oikeasti mitään hyötyä. Just näin. Tää on itsellä ihan uutta, niin tulee tosi mielenkiintoista. Ja sulla on tässä ekana sitten tämmönen valikko, mistä saat valita, että mistä pelaaja vetää. Mä otan siihen keskikohan, sitten valitaan, että kuinka kauan ja mihin ammutaan. Laitetaan ampuu minne vaan. Otan tot vähän kauempaa viivan jälkeen. Saat päättää, Sitten saa valita, kuinka kovaa kiekko tulee. 1-8. Mä laitan suoraan 8. Totta kai. Tulee tuolta viivasta. Tässä nyt on aikaa. Pelin sisällä toi peli siis näkyy normikuvasuhteessa. Meillä vaan kusinoi meidän asetukset, kun me tallennettiin pelikuvaa, joten jouduttu nyt tyytymään vähän pienempään ruutuun, mutta tästäkin saa hyvää kuvaa, millainen tää peli on. Sitten se näyttää vähän statistiikkaa tuossa heti jälkeen. Miten hyvin silmät seurasi kiekkoa, paljon oli reaktioaikaa ja miten sijoittautuminen. Kuinka autenttinen tää on? Tää on ihan törkeä autenttinen. Sitten kun päästään vielä niihin videotreeneihin, niin siis ihan kuin pelaisi jääkiekkoa. Ei oikeastaan mitään eroa. Siis, mähän en oo ikinä pelannut mitään VR-pelejä. No niin. Eli tää on... Sitten on hyvä tuossa sohvii ympäri. Tää on kokemus. Mähän oon niinku gameri, niin tän pitäis periaatteessa sopii mulle aika hyvin. Se tulee, en usko, että siinä on mitään ongelmaa. Se on 2 mun lempijuttua, pelaaminen ja jääkiekko. Jep. Okei, ai apua. Mä tarviin käteen. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Jes. Onks mä nyt niinku oikein sijoittu? Mulla on mailakin tässä. Mitä? Ei jumalauta. Mä otan tosta slotista suoraan. Ja shot speed 8. Mä voit laittaa pienemmällekin, se tulee ihan saatana luja. Kyllä, mä menen syvään päätyyn, niin saadaan hyvää contenttia. Onko? Katsotaan, saanko yhtään. Okei, mitä helvettiä? Ala tulla! Menikö toi? En minä tiedä. Mistä mä tiedän, meneekö toi maalle? Nyt tulee se ääni. No okei, no hei, 2 on jäänyt. Noniin. Okei, se meni sisään. Noniin. Okei, sä lähet sinne kilpi alas kokeile. Oot kattonut videoa. Eikö toi muka kiinni? Tuntuu, että meni. No se ei mennyt. Mut mä en näe sitä kiekkoa, niin kun se tulee muhun. Kannattaa katsoa sitä kiekkoa. Mä en tiedä, pitäisikö se niinku nähdä. Joo. Score 7/9. No mut hei, slotissa tommonen 87%. Kyllä se otetaan. Backtracking 51%. Eikä se tarkoittaa sitä, että sä et todellakaan katso siihen kiekkoon. Niin, no ei paljon kiekkoa näkynyt. No kun mä en niinku näe, kun se tulee niinku tohon, teeksä, kun se tulee niinku muhun, että mihin se niinku... Niin. Mut sit me mennään suoraan henkilökohtaiseen suosikkiini. On tuo Game Flow, tullut aika uutena. Täältä voi valita, että ketäs vastaan me halutaan pelaa, ja nyt otetaan toi Boston University. Oho. Ja ribarit päälle, totta kai. Onks tästä missä on niitä aitoja videoita sitten? Joo. Mutta tuolta lähtee nyt 1v3 takasiniseltä. Meidän pakki lähtee tästä omalta siniseltä. Maltetaan punaisen yli vastaan. Ja koppi. Otetaan aina toi. Sitten pidetään hallussa niin kauan, kun tulee vihellys. Stopped by the goalie. Sitten se sanoo, että stop by the goalie. Joo, mä seurasin äsken. En seurannut sen kulmia ollenkaan. Ja tässä pitää peittää. Muuten tuolta tulee ukkoilemaan ribaria tai ne vie sen kulmaan ja sitten tulee se jatkopeli. Niin tässä on tää alla. Niin mä pystyn kattoo tälleen. Okei. Niin tämähän on ihan niinku, tossa on tolppa ja... No tää selittää. Äsken mä katsoin vaan niinku eteenpäin. Mä en niinku jotenkin hahmottele, että mä pystyn kattoo mun taas. No tää nyt helpottaa paljon enemmän, mutta mä tiedän, että täällä on niinku maalia. Tässä niinku oikeesti näkee, kuinka pitkälle sä tuut ja
Maalivahtia helpottaa, kun tietää. Joo, ei. No tää on realistisempi kuin mä ajattelin alun perin. No mä olin äsken varmaan ihan persen verkossa täällä. Okei, no niin vastaan. Joo, ei, pitää lähteä taas näin. Oikee video. Ai Boston University. Aivan myöhässä! Herran jumala. Missä helvetissä kiekko? Ai siellä, no niin. Täällähän on maskipeli. Mä oon aivan jäljessä. Oi! Siis mä en oikeesti löydä kiekkoa kyllä tuolta maakuntaa. Ai! Irtopala. Ja taas tulla. Mä oon ihan hapoilla täällä. Okei, nyt on kunnon ysärityyli. Kiekko! Sä oot niin paljon vastassa, että sua ei näe videolla. Mä siirtää kameraa taaksepäin. No eikä, se meni yli. Ihan varmasti meni yli. Eikä ollut maali, öpö. Tätä me pelailtiin hetki, en nyt näitä enempää, te ymmärsitte varmasti mistä on kyse. Kattokaa miltä tuo pelaaminen näytti, kun otetaan pelikuva pois. Sohva tulee eteen. Onneksi on pehmeä. Noniin, kiitos Otto kun näytit. Ei mitään. Mä ymmärrän, että jotkut NHL-pelaajat käyttää näitä. Kuulimmana on nähnyt ainakin se Kälkärin kakkonen. Cooley ja Joey Dacordi ainakin, ja sitten olisiko ollut useampi muu kyllä. En muista ketkä kaikki. Joo. Siis osa maalivahdeista vetää erätauolla, jos on hiljainen peli. Ne menee koppiin ja vetää VR:n päälle. En sit tiedä. Kuvittelen, että tulee NHL-koppiin ja jengi coachi jauhaa siellä, yksi laittaa VR:llä sit No päähän niin, torjuu kiekkoja. Se on mielenkiintoinen. Mä tykkäsin noista niinku normivedoista. Joo. Ne tuntuu ihan kivalta. Mutta liike on vaikea, kun sä et voi niinku olla jäissä patioon liukuun tai luistimin liukuun. Niin. Se liike menee vähän tommoseksi oudoksi. Jep. Tässä on livestä giveawayhin lähes katsojalle. Kannattaa seuraa live, siellä on välillä giveawayt. Niin Nathan McKinnonin pelipaita. Siis mä ajattelin tälleen, että taas että annetaan pois, että McKinnon ei kauheasti sytytä ja näin. Mutta uusin pelipaita, minkä mä oon silleen hankkinut, ja nyt kun se on menemässä tonne boksiin, niin tulee aina hirveä morkkiset. Ei saakeli. Kokoelma vaan pienenä. Mutta hei, mä hommasin just pari paitaa lisää. Sen Nylanderin ja Matthewsin, niin joo, voi jostain lopuksi sitten. Ja pitää katsoa, siis mulla on aina semmonen fiilis, että katsojalle pitää jotain antaa takaisin aina välillä. Kuitenkin. Lisäksi on tapahtunut yllättäviä asioita. Mä sanoin teille, että mä varmaan leikkaan... Odota! Mä sanoin, että mä leikkaan nämä hiukset, mutta mä sanoin, että sä vähän niinku tykkää näistä. Se saattaa olla vahinko. Vahinko? Niin. Vahingossa tykkäät näistä. Ei nyt tarvii koko kansalle kuuluttaa, kun vahingossa lipsauttaa jotain. Niin katsotaan nyt. Joo, mä en ole nyt siis parin päivää urheilu. Mulla on tämmöstä pikku flunssaa. Väsyttänyt koko ajan. Vähän niin semmoinen fiilis, että tulos kipeäksi, mutta ei kuitenkaan niin kunnolla kipeä. Härsyttävää. Tuntuu niin kerran aina parissa kuukaudessa niin on jonkun tämmönen kipeys. Siis ihan niin käsittämätöntä. Mä en tiedä, miten tästä pitää päästä eroon. Mutta joo, eiköhän tää video rupee ole tässä. Kiitos paljon kun katsoitte. Kerttu lähettää aina outro. Hei! Ai. Yksi matkii kaikkea, mitä me saadaan.